Rotstop. Juurikäävän torjuntaan kehitetty biologinen kantokäsittelyaine. Juurikääpäsienet ovat havupuuvaltaisten metsiemme taloudellisesti pahimmat tuhonaiheuttajat. Kuusenjuurikäävän aiheuttamat tappiot metsätaloudelle ovat noin 50 miljoonaa euroa, eli me ollaan juuri äskettäin laskettu tämä tappio. Ja tässä laskelmassa on lähinnä mukana sen puutavaran arvon aleneminen ja sen lisäksi se tappio, että jos juurikääpää on torjuttu istuttamalla siihen jotain muuta puulajia, jonka tuotto on vähäisempi kuin kuusella, niin tavallaan se erotus on laskettu siihen mukaan. Kuusikoissa juurikäävän aiheuttama laho leviää juuristosta ylös kuusen runkoon aiheuttaen tyvilahoa. Männyllä juurikääpä aiheuttaa tyvitervastautia. Tautia voi esiintyä kaiken kokoisissa ja ikäisissä männyissä. Juurikääpä on sellainen sieni, että se tartuttaa uusia metsiköitä usein hakkuiden yhteydessä tai esimerkiksi tuulenkaatojen yhteydessä, kun paljastuu tuoretta puun pintaa, kuten silloin kun harvesteri kaataa puun, niin kun se sahaa sen siitä poikki, niin siihen syntyy aivan tuore puupinta, jossa ei kasva sieniä. Ja tällöin vanhoissa juurikääpäisissä kannoissa syntyvistä itiöimistä lentää itiöitä siihen kantopintaan. Ja ne itiöt ryhtyvät itämään ja se sieni lähtee siitä rihmastona kasvamaan ja se kasvaa sinne kannon sisään. Ja nyt jos ne juuret on yhteydessä esimerkiksi viereisen puun juuren kanssa, niin se siirtyy siitä juuresta toiseen ja näin se leviää naapuripuihin. Juurikäävän torjuntaan hyväksytty Rotstop on ainoa täysin biologinen kantokäsittelyaine. Nestemäinen Rotstop-valmiste sopii sekä koneelliseen että manuaaliseen levitykseen. Rotstopilla ei ole haittavaikutusta vesistöihin ja se soveltuu myös luomumetsiin. Rotstopin teho perustuu metsissä luontaisesti esiintyvään harmaaorvakkasieneen, joka kannolle levitettynä valtaa nopeasti tuoreen kaatopinnan ja torjuu siten juurikäävän iskeytymisen. Rotstop on tehokas, turvallinen ja helppokäyttöinen ratkaisu kantojen käsittelyyn. Rotstop suojaa metsät juurikääpätartunnalta ja sen seurannaistuhoilta markkinoiden pienimmällä hiilijalanjäljellä. Rotstopin avulla säilytät metsäsi arvon myös tuleville sukupolville.